Ne tekee sillä niin salaa. Kuvataan video. Mitä video? Skate 3. Meillä on jo 23 minuuttia. Puolesta. Just ihan paskapelaa. Että on nyt siinä videossa. Joo, niin on. Näitä on temppuja. Mitäs lamppu siellä heiluu? Hei. Ei se kamera suo. Tuota pakkaskieltä. Ei nyt tuota patlasta. Hei, mä en näe mitään. No se meni kyllä. Voinko mä kuvata jostain kauempaa? En. Ei oo uskonut. Pojahan ne vaihtaisi kuten. No niin toinen. Onko hyvä? Mä saan päättää sitä kenen. Four. Liitynkö DC vaihtamaan? Dissi. Vittu perässä. Disin kanssa. Mä kuvaan vaikka Tonia. Ei Toni näy. Failed. Meillä on tällaista YouTubesta. Meitä kuvastetaan. Ai vitsi, selkä menee. Ja kädet. Ai, en voi kuvata. Mä olin sorki. Miten ei kuvassa? Pidät vaan tätä tälle näin. Äläkä laita sormen sillä samalla. Mä osaan olla sinne. Mä laittaa se. Mä aina laitan tuohon. Jossa sillä. Tuossa vielä tota. No se kyllä. Mitä? Häh? Joo, kyllä. Toni, kuva. Pidä vaan tätä tässä. Kaksinkäsi. Kone otti kaikki ne. Vaatteet. Niin. Ei ihan Kone kuvat. kaikkea. Kane kuvat sen. Vaa. Tossa voi sulle voi ottaa tuo tyyli. Vai voidaanko me tota pitemmäksi? Toni haipaa pitempi usvilla. Niin, että mä Eli laturi. Ei tarvitse, jos mä lähden tänne ylös kuvaamaan. Ei tää ylös. Pitempi piuha. Toni se pitää ylös asti yltää. Tonne. Miksi sä irrotit sen? Ai tonne